Kreivitar on kierroksellaan! Hetkinen! Unitikkojen sulat värisevät äänen lähellä. Jos mä pysyn tän lautasen päällä, mä pystyn kuuntelemaan sitä taajuutta etäältä. Hienoa! Jos mä heitän tikan Kreivittareen, mä kuulen mitä hän sanoo. Ehkä jopa minne Sly ja Murray on lukittu. Kloogang hajoaa. Maustelähetykset ovat lähes pysähtyneet. En olisi liittynyt mukaan, jos olisin tiennyt, miten altis operaatio on häiriöille. Ainakin Cooperin jengi on lukkojen takana. Heidän kierromoraalinsa häiritsee rehellistä itsekkyyttä. No jaa, he näkevät asiat pian samoin. Interpolin hölmöt lähettävät rikollisia ja minä tienaan rahaa. Miten kukaan ei keksinyt tätä aiemmin? Hypnotisoida rikollisia ja pakottaa heidät paljastamaan saaliiden sijainnin. Olen Nero! Kumpa minulla olisi enemmän maustetta käytössäni? Pahuksen Cooperin jengi. Se paksu. Mikä sen nimi oli? Murray. Aivan Murray. Hänet murran ensiksi. Luotaan vähän hänen herkkää mieltään, voin vain kuvitella, miten paljon rahaa se jengi on vuosien varrella ansainnut. Tuo Sly Cooper. Niin juonikas ja kapinallinen mieleltään. Kuukausi tai pari linnassa murtaa hänet. Mädätköön siellä. Viikko toisensa jälkeen. Hän tietää, että kaikilla vartijoilla on liiketunnistimet. Pakotietä ei ole. Pian hän ymmärtää vankeutensa. Ja sitten minä työstän hänen mieltään. Huijausta! Hän ei ole lääkäri! Tämä on Katalin temppu, mistä olen kuullut! Vankien hypnotisointi heidän saalinsa löytämiseksi. Se loukkaa niin poliisia kuin varkaita yhtä aikaa. Mun pitää ruveta töihin ja vapauttaa Sly linnasta. Tietokone on osa sähkömagneettisen junan ohjausjärjestelmää. Hakkeroimalla terminaalit radan varrella mä voin kääntää raiteiden polaarisuuden, mikä tekee junasta valtavan ammuksen. Epäilemättä se pystyy tekemään muuriin tarpeeksi suuren reijän, että Sly voi paeta. Ei ole hakkeroinnin voittanutta! Nyt vasen analogisauva ohjaa mun kyberhahmoani! Käyttämällä vasenta ja oikea analogisauvaa mä voin liikkua ja ampua eri suuntiin! Yksi hoidettu! Juna alkaa ja nostaa nopeuttaan! Toinen! 4 jäljellä!
pitäisi nopeuttaa junaa ainakin 50%. Enää 2 terminaalia! Yes! Juna kulkee täysiä! Nyt kääntämään kentän polaarisuus! Miten upea kaari! 10! Muurilla seisovilla vartioilla on liikkeen tunnistimet. Sly ei pysty pakenemaan, ellen mä hoida niitä kopterillani. Voittaa! Tuota! Katastrofi! Lasken mut vaan lokeroon! Ta-da-da-da! Se siitä! Liiketunnistin on pois pelistä! Sly, kuuletko mua? Miten ikävöinkään aistillista ääntäsi? Säästä ivallisilta kommenteiltasi! Näetkö tuon koukun junan yllä? Joo. Se on ainoa keino paeta! Hyppä ja tartu siihen ympyränäppäimellä! Sitten heilahda junan kyytiin! Mä perustin jo turvapaikan ja latasin sen GPS-koordinaatit radiokiikariisi! Nähdään siellä! Wow, sä olet ajatellut kaikkea. Enkö mä aina? Niin, ajattelet. Kiitos kun pelastit mut. No, tiedäthän mitä sanotaan. Jos ystäväsi ei pelasta sua linnasta, mikä ystävä se muka on? Paremmin et olisi voinut sanoa, tiikeri.
Käytä nyt sitä avainta turva-asemalla. Okei. Kiipeä hyvään paikkaan, mistä voit ottaa kuvan monitorin turvakoodista. Okei, nämä koodit riittävät. Hyvin hoidettu, Kamu. Okei, Sly. Siinä se on. Kreivittären jättirobotti. Kuule Bentley, kaikella kunnioituksella se näyttää ihan vesitornilta. Älä mene lankaan. Niin hän haluaa sun uskovan. Jos me ei sammuteta sitä ja yritetään vapauttaa Murray, niin... Mitä? Saamme lasin raikasta juomavettä. Olen tosissani, Sly. Totta kai. Mähän olen sulle velkaa. Ukkosen johdattimet vankilan ympärillä vetävät salamoita puolensa vesitornin jättirobotin luota. Niin. Kääntämällä johdattimen renkaita sä pystyt johtamaan sähkövirran pois maajohdosta, että se ei toimi. Seuraa salamoita löytääksesi kaikki 5 johdatinta. Okei. Sä haluat siis, että mä rikon maapiirin kaikista tapeista, niin että ukkonen iskee ja tuhoaa vesitorniksi naamioituneen jättirobotin. Se oli tarkka tiivistelmä. Hyvä homma. Se johdatin ei nyt toimi. Seuraa salamoita ja etsi muut johdattimet.
Kuten sanoin, jätti, robotti! Jättiputket sillan alla antavat virtaa vankilan turvajärjestelmille. Mun pitää käydä tuhoamassa ne. Hyvä suunnitelma. Mihin sä mua tarvit? Tuo silta on raskaasti vartioitu. Tajusin. Sä haluat, että mä suojelen sua sen aikaa. Aivan. Olisi kiva auttaa, mutta sillalla ei ole piilopaikkaa. Me paljastuisimme. Totta. Huijataksesi vartioita sun pitää rikkoa nuo patsaat ja mennä niiden paikalle. Patsastelen. Vartijat kävelevät ohi ja pau! Isken takapäin. Olet Nero. Sekin on totta. Seuraa mua sillan päälle! Mä jatkan seuraavaan kohtaan. Toinenkin on paikoillaan. Mä ylitän nyt sillan. Viimeinenkin paikallaan! Otetaan ritolat! Toi katkaisee turvajärjestelmien virran! Seuraavaksi sun pitää varastaa pari tankin avainta ja tankkien partioaikataulu Kreivittereltä. Ei hätää. Mä olen vanha tekijä. Siitä tulee vaikeampaa kuin luulet. Kreiviter ei ole hölmö. Karattuasi hän ei liiku mihinkään ilman henkivartioita. Sun pitää hoitaa henkivartijat yksi kerrallaan, että pääset lähelle. Mun kai pitää äänellä, että saan ne pois Kreivitteren luota. Kuka siellä? Missä vartijani ovat? He katosivat taas.
Missä ne laiskurit ovat? Annan potkut kaikille. Hyvin tehty. Nyt me voidaan viedä tankki. Okei, Sly. Vapauttaaksemme Murrayn, meidän pitää saada hänet eristysselliin. Toi putki vie hänen selliosastonsa. Yritä etsiä hänet ja kerro suunnitelma. Sen jälkeen Murray hoitaa homman. Selvä, mä menen sisään. Psst, Murray! Hei Murray! Sly! Missä sä oot? Täällä, takaseinässä. Sly! Onpa kiva nähdä! Mut on pakotettu syömään mausteista ruokaa. Ja mulla on aika outo olo. Sun pitää vapauttaa mut. Ei hätää. Bentley keksi jonkun heikkouden eristyssellistä. Jos sä saat aikaan tarpeeksi ison tappelun, vartijat heittää sut sinne. Usko, mä puhun kokemuksesta. No, jos niin sanot, kai Murrayn kaltainen lihaskippu kaataisi 50 tyyppiä, jos tarve vaatii. Loistavaa. Piekse 50 tyyppiä, niin Bentley ja mä pidetään huoli lopusta. Oh jee, kalkkunat! Pikkikauhu iskee jälleen! Ja Murray vaan porskuttaa! 15 kaatua! Murray pääsi 20! Iskuu! Siitä! Leikaus! Ällistyttävää voittoa! 48, ei epäilystäkään! 50, maistakaa tätä verenimiät! Oliko se tarpeeksi epäsosiaalista? Ai mitä? Aiotte heittää mut eristykseen? Siitä vaan! Okei, Sly. Mä lähden hakemaan tankkia. Mä pääsin tankkiin. Nostan telaketjujen ajokorkeutta. Eiköhän tuo tila riitä sulle.
päästään liikkeelle. Mä en näe sua siellä alla, joten pysy vauhdissa ja pois näkyvistä. Me lähestytään vankilan porttia. Katsotaan, onnistuuko tämä. Elliot! Sun on paras tulla pois tankin alta, ennen kuin mä annan jytistä. Okei, valmista! Mene sisään ja mä seuraan sua. Tankin sabotoiminen ei oikein suju. Mene sä vaikka edellä. Okei, Bentley, mitä nyt? No tuo on varmaan se ohjauskeskus. Mutta rehellisesti mä en tiedä, miten sä pääset sinne. Älä murehdi sitä. Mä ajattelen parhaiten jaloillani. Suurin osa turvatoimista sammui, kun tuhosimme sillan putket. Mutta parilla valolla on varageneraattori. Ole varovainen! Okei, mä ajan sun algoritmin purkajaa. Tapahtuuko siellä alhaalla jotain? Onnistui! Me päästiin eristysosastolle! Hyvä homma, mä lähden alas. Näyttää pahalta! En ole nähnyt Murraytä tällaisena. Hän on ihan mulkosilmäinenkin. Pakotettiinko Murray syömään maustetta? Joo, kuulemma siitä tuli outo olo. No hän näyttääkin oudolta. Hän ei taida tuntea meitä. Meidän pitää houkutella hänet ulos hankalalla tavalla. Vaikealla. Hypnolaatikoiden tiedetään korostavan mausteen vaikutusta. Ja hän on jo nyt vauhkona. Jos me laitetaan ne päälle, Murraystä tulee väkivaltainen ja hän varmaan rikkoo oven. Miten ne laitetaan päälle? Lasermuurit suojaavat virtakytkimiä. Kun sä menet lähelle, mä hakkeroin puolustuksen täältä terminaaliltani. Niin sä pääset niihin käsiksi. Tehdään se. Autetaan Murray kuomaa. Hän näyttää tosi huonolta. Okei, mä hakkeroin lasermuurin. Käännä hypnolaatikon kytkintä. Mikä tuo ääni on? Vihainen! Mene pois! Mä hoidan laserseinän.
valmis! Olen pieni lehmä, leppoisa. Kun sä muhun kosket, mä hakkaan kaikki! Haa! Mä hoidan! Ole hyvä! Varo, Sly! Sä et pysty tuhoamaan hypnolaatikoita kepilläsi! Yritä ohjata Murrayn hyökkäykset niihin! Kun sä sammutat ne, Murray tokenee raivostaan! Varo! Mun pää! Kuka? Mitä? Olenko mä taivaassa? Sori Kamu, et ole enkeli. Hengitä pari kertaa syvään ja kokoa ajatuksesi! Okei. Mitä täällä mekastetaan? En pysty ajattelemaan. Minun pitää... Vajaamielinen virtahepo vapautui. Eikä hän ole yksin. Ehkä on syytä miettiä uudelleen toimenpiteitä. Oikeasti. Onnistuin piilottamaan tämän Clockwerkin sydämen puolikkaan. Se oli vaikea piilottaa. Graviter! Hän pakenee! Nosta nuo kalterit, että pääsemme perään. Selvä. Mennään! Senkin surkea kallon kutistaja! Hei, älä viitsi, Murray. Mehän edistyimme istunnoissamme. Paras apu olisi saada sinut pysyvästi mielestäni! Mitä vihamielisyyttä? Jos aiot pysyä vihaisena, mikset tee oikein ja kanavoi sitä niin kutsuttuihin ystäviisi? Suun soitto saa riittää! On nyrkkien puheenvuoro! Pahoittelen, mutta aikamme loppui.